Tervetuloa webinaariin. Tänään meillä on tosiaan aiheena muuttuneet yhtiökokouskäytännöt ja etäosallistuminen. Minä olen Pauliina Haapsaari ja toimin Kiinteistöliitossa vanhempana lakimiehenä. Ennen kuin mennään varsinaisesti illan aiheeseen ja käydään läpi tuota uudistunutta lainsäädäntöä, niin tähän alkuun on hyvä ehkä palautella mieliin vähän yhtiökokousta päättävänä toimielimenä yhtiössä, mitä siellä tehdään ja sitten mitä sen päätöksenteon kannalta on oleellista huomioida. Eli yhtiökokous tosiaan on siellä taloyhtiössä se ylin päättävä toimielin ja siellä tehdään sitten osakkaan kannalta niitä tärkeitä ja tärkeimpiä päätöksiä. Elikkä siinä tosiaan hallituksella ei sitten ole sitä päätöksenteko-oikeutta. Mitä näitä nyt sitten on yleisimpiä, niin tietenkin vastikkeista yleensä yhtiökokous päättää. Samoin sitten isommista korjaushankkeista yhtiökokous on oikea taho, joka sitten päätökset tekee, ja samoin sitten hallituksen valinta kuuluu yhtiökokoukselle. No sitten kun siellä yhtiökokouksessa päätöksiä tehdään, niin tosiaan täytyy olla sitten tarkkana, ettei pääse tapahtumaan mitään virhettä siinä menettelyssä, että ei sen perusteella sitten pystytä moittimaan sitä yhtiökokouksen päätöstä. Eli tosiaan lain mukaan päätös voi olla moitteenvarainen, jos siinä asian käsittelyssä ei ole noudatettu menettelyä koskevia lainsäännöksiä tai yhtiöjärjestyksen määräyksiä, ja sitten se virhe on voinut vaikuttaa siihen päätöksen sisältöön tai muuten osakkeenomistajan oikeuteen. Eli tosiaan oleellista on että siellä on jotenkin toimittu virheellisesti niin, että sillä on tosissaan siihen itse päätöksen sisältöön voinut olla vaikutusta. Ja jos sitten 3 kuukauden kuluessa ei sitä yhtiökokouksen päätöstä moitita, niin siinä tapauksessa se virhe sitten korjaantuu. Eli siinä mielessä moitteenvarainen päätös. Ja laki tuntee myös sitten päätöksen mitättömyyden. Eli jos on kyseessä sitten olennainen menettelyvirhe, niin se voi johtaa myös sitten päätöksen mitättömyyteen. Esimerkiksi jos kutsua ei ole toimitettu lainkaan jollekin osakkaalle, tai sitten kokouskutsua koskevia säännöksiä tai määräyksiä on muuten olennaisesti rikottu. Ja nämä on sitten tietenkin aina tapauskohtaisia, ja tapauskohtaisesti täytyy harkita, että mikä nyt sitten voisi olla sitten sellainen virhe, missä sitten voisi menestyä sitten osakkaan moitekanne, tai voisiko sitten kyseessä olla jopa niin olennainen virhe, että se voisi olla sitten jopa ihan mitätön se yhtiökokouksen päätös, eli siihen ei tarvitsisi kenenkään erikseen vedota, vaan sitä ei sitten voitaisi sitä päätöstä noudattaa. Ja miksi tätä nyt sitten etäyhtiökokousta koskevassa webinaarissa käsitellään, niin tosiaan sitten kun mietitään sitä etäyhtiökokouksen järjestämistä, niin täytyy siinä vaiheessa, kun mietitään ja laaditaan kutsua, niin jo ottaa huomioon ne vaatimukset ja edellytykset, mitä siihen etäyhtiökokoukseen liittyy. Ja tosiaan yhtiökokoussääntely on muuttunut. Viime kesänä on tullut voimaan heinäkuussa asunto-osakeyhtiölain muutos, ja käydään tosiaan nytten läpi sitten näitä muutoksia ja mitä ne sitten tarkoittaa siellä taloyhtiössä. No, lähtökohta on, että hallitus päättää yhtiökokouksen pitotavan, ja hallitus voi valita, että millä tyylillä sitten sitä kokousta pidetään, onko se perinteinen fyysinen yhtiökokous, eli kaikki ollaan siellä kokouspaikalla, vai pidetäänkö niin sanottu hybridikokous, eli on se fyysinen kokous, mutta sitten on mahdollisuus osallistua tietoliikenneyhteyden tai teknisen apuvälineen avulla. Ja nyt sitten uutena vaihtoehtona lakiin on otettu mahdollisuus sitten pitää kokous jopa ihan täysin etänä. Mutta tämä edellyttää sitten sitä, että sitä yhtiöjärjestystä muutetaan sillä lailla, että sinne otetaan
tällaisen täysin etänä pidettävän kokouksen mahdollistava yhtiöjärjestysmääräys. Ja lisäksi on sitten mahdollista sallia osallistuminen postin välityksellä tai tietoliikenneyhteyden ja teknisen apuvälineen avulla. Hallitus voi siinä miettiä sitten, että jos halutaan jotenkin muuten sitten, tai halutaan sallia se osallistuminen, mutta jos sitä vaikka jotenkin rajoitetaan sitä oikeutta, niin se täytyy sitten käydä kutsusta ilmi. Ja mahdolliset yhtiöjärjestysmääräykset sitten täytyy huomioida, eli siellä yhtiöjärjestyksessä voi olla, että siellä on jo ollut yhtiökokouksen pitoa koskevia määräyksiä. Ne voi olla rajoittavia, kieltäviä tai mahdollistavia, mutta että jos sellaisia on, niin niitä täytyy sitten noudattaa. Ja itsellä nyt ei ainakaan ole tullut vastaan tällaisia, kun puhutaan ajasta ennen tätä lakimuutosta ja ennen koronaa, niin en ole itse kyllä nähnyt tällaisia yhtiöjärjestyksiä, missä sitten olisi näitä etäkokouksia huomioitu, mutta aiempi lainsäädäntö on sen kyllä mahdollistanut, että periaatteessa mahdollista on, että tämmöisiä määräyksiä sitten siellä sitten voisi olla. No isoilla yhtiöillä, kun puhutaan isoista yhtiöistä, niin tarkoitetaan tämmöisiä yhtiöitä, missä on vähintään 30 osakehuoneistoa, niin voi sitten tämän uuden säätelyn myötä olla velvollisuus tähän etäosallistumisen mahdollistamiseen. Eli jos vähintään 1/10 osakekannasta omistavat osakkaat vaatii, eli tämä niin sanottu osakasvähemmistö vaatii, niin silloin täytyy ottaa huomioon tämä etäosallistuminen ja mahdollistaa se siinä yhtiökokouksessa. Eli jos tosiaan hallitus on ajatellut, että ei tätä etäosallistumista haluta ottaa, eikä siellä yhtiöjärjestyksessäkään ole muita määräyksiä, jonka mukaan sitten täytyisi etäosallistuminen sallia, niin silloin se on lähtökohtaisesti hallituksen päätösvallassa, mutta tosiaan nyt tämän uuden säätelyn myötä sitten tämmöinen osakasvähemmistö voi vaatia sitten, että nyt täytyykin olla sitten myös mahdollisuus etänä osallistua kokoukseen. Ja tässä sitten otetaan huomioon kaikki siellä yhtiöjärjestyksen huoneistoselitelmässä olevat osakeryhmät, eli sillä osakehuoneiston käyttötarkoituksella ei ole merkitystä. Eli on sitten asuinhuoneisto tai liikehuoneisto tai osakkeilla hallittava autopaikka tai muu tällainen tila, mitä sitten osakkeilla hallitaan, niin otetaan siinä huomioon, kun lasketaan tuota 30 osakehuoneiston määrää. Ja tosiaan sitten siinä mielessä täytyy olla tämän osakasvähemmistön liikkeellä hyvissä ajoin, että täytyy niin hyvissä ajoin sitten hallitukselta tätä vaihtoehtoa vaatia, että se voidaan sitten kokouskutsuun sisällyttää. Eli tosiaan sitten kokouskutsussa täytyy olla se tieto siitä mahdollisuudesta etäosallistumiseen, niin sillä lailla hyvissä ajoin täytyy sitten liikkeellä olla. Ja vaatimus tulee esittää sitten aina kokouskohtaisesti. Eli ei tavallaan voida niin kuin päättää sillä yleisesti, että nyt niin kuin tässä niin kuin vaaditaan niin kuin jatkossa aina sitä osallistumista, vaan jos ei sitä yhtiöjärjestyksessä ole sitä etäosallistumisen mahdollistavaa määräystä, niin sitten täytyy tämän osakasvähemmistön aina sitten kokouskohtaisesti se vaatimus tehdä. Ja toki sitten, jos hallitus itse jo niin kuin on sitä mieltä, että otetaan se etäosallistuminen, niin sittenhän ei osakasvähemmistön tarvitse sitä vaatimusta tehdä. Mutta tämmöinen niin kuin oikeus osakkaille vaatia sitä etäosallistumista on nyt sitten mahdollista, mikä tosiaan ennen viime kesäisen lainmuutoksen tai ennen viime kesäistä lainmuutosta, niin sellaista oikeutta ei ollut, eli se oli täysin sitten hallituksen päätettävissä, että miten yhtiössä siihen etäosallistumiseen suhtauduttiin. Eli tosiaan nämä yhtiöjärjestysmääräykset, jotka koskevat nimenomaan
tätä etäosallistumista on mahdollisia, niin kuin tuossa olikin jo puhetta. Eli tosiaan voidaan ottaa nyt sitten jos yhtiössä on sellainen tahtotila, että halutaan huomioida se etäosallistuminen tai mahdollistaa se etäosallistuminen, tai sitten jopa rajoittaa sitä tai kieltää se kokonaan, niin tämmöinen määräys voidaan ottaa yhtiöjärjestykseen. Ja jos tämmöinen määräys siellä yhtiöjärjestyksessä on, niin silloin hallitus ei voi tavallaan kävellä sen yli, eli sitten hallituksella ei ole sitä päätösvaltaa, että miten tähän asiaan suhtaudutaan. Ja päätöksenteko, jos halutaan tämmöinen uusi määräys ottaa, niin on mahdollista tehdä enemmistöpäätös silloin, jos halutaan taata osakkaille mahdollisuus osallistua etäyhteyden avulla kokoukseen. Eli tässä on tavallaan niin kuin helpotettu sitä normaalia päätöksentekomenettelyä, mikä koskee yhtiöjärjestyksen muuttamista. Eli kun yhtiöjärjestystä muutetaan, niin siihen yleensä tarvitaan 2/3 määräenemmistöpäätös yhtiökokouksessa. Mutta tässä nyt tosiaan sitten riittää enemmistöpäätös, jos tämmöinen etäosallistuminen halutaan mahdollistaa. Ja sitten jos halutaan ottaa yhtiöjärjestykseen sellainen määräys, että olisi mahdollista pitää kokous täysin etänä, eli ei olisi ollenkaan sitä fyysistä kokouspaikkaa, niin silloin tarvitaan määräenemmistöpäätös, tai 2/3 määräenemmistöpäätös, tai sitten jos nyt yhtiöjärjestyksessä sattuisi olla tiukempi vaatimus, esimerkiksi 4/5 määräenemmistöpäätös siihen, että voidaan muuttaa sitä yhtiöjärjestystä, niin sitten toki sitä noudatetaan, mutta jos ei ole muutakaan mainintaa siellä yhtiöjärjestyksessä, niin sitten mennään tuolla lainmukaisella päätöksentekomenettelyllä, eli 2/3 määräenemmistöpäätös sitten riittää. Ja samoin sitten, jos halutaan jotenkin rajoittaa tai kieltää tällaista etäosallistumismahdollisuutta tai etäkokousta, niin silloin se on myös sitten tehtävä tällä 2/3 määräenemmistöpäätöksellä. Eli sinällään on niin kuin vaihtoehtoja kumpaan tahansa suuntaan sitten siellä yhtiössä tätä asiaa viedä, että siinä on niin kuin sillä lailla se päätöksenteko valta siellä yhtiöllä, että mikä se tahtotila siellä yhtiössä sitten on. Ja tosiaan jos siellä nyt sitten jossain yhtiössä sattuisi olla tämmöisiä niin sanottuja vanhoja YJ-määräyksiä, eli jos siellä sitten olisi jo ennen tätä lain voimaantuloa tai ennen koronaa jo huomioitu tämmöiset, niin etäosallistuminen, niin sitten se on kyllä edelleen voimassa. No, sitten on otettu myös toinen osakasvähemmistön suoja, joka on vähän niin kuin toiselta kantilta sitten kuin tuo äsken käsitelty. Eli jos osakasvähemmistöllä on oikeus vaatia sitä etäosallistumisoikeutta, niin sitten on myöskin otettu sillä lailla osakasvähemmistölle suojaa, että jos siellä yhtiössä nyt olisi sellainen yhtiöjärjestysmääräys, joka sallii kokouksen pidettävän täysin etänä, niin silloin olisi myöskin tällä osakasvähemmistöllä oikeus vaatia sitä fyysistä kokouspaikkaa. Eli tässä niin kuin ihan samat edellytykset sitten muuten toteutuu. Eli tosiaan osakasvähemmistöllä tarkoitetaan sitä vähintään 1/10 osakekannasta omistavia osakkaita. Ja sitten tosiaan taas sitten vaadittava hallitukselta kirjallisesti niin hyvissä ajoin, että tämä voidaan sinne kokouskutsuun sisällyttää, tämä maininta siitä fyysisestä osallistumismahdollisuudesta. Ja sitten esitettävä taas kokouskohtaisesti tämä vaatimus. Mutta että tosiaan tässä sitten on sitten toiselta kantilta tavallaan myöskin haluttu sitten osakasvähemmistölle tuoda sitä suojaa. No sitten asunto-osakeyhtiölakiin on tullut myös hieman muita muutoksia kokouskäytäntöihin liittyen, ja katsotaan niitä sitten seuraavaksi. Eli on tullut tämmöinen sitova ennakkoilmoittautuminen, ja
tarkoittaa siis sitä, että jos osakas saatuaan kutsun ilmoittautuu, että osallistuu etänä ja tietyt edellytykset täyttyy, niin silloin tämä hänen oma ilmoittautumisensa sitoo sitä osakasta. Eli silloin hän ei tavallaan, jos muuttaa sitten mielensä, että on ensin ilmoittanut, että osallistun etänä, mutta sitten hän tuleekin siihen tulokseen, että no haluaisinkin osallistua fyysisesti, niin hänen pääsystä voidaan evätä sinne kokoukseen. Eli tavallaan siinä mielessä on sitova ennakkoilmoittautuminen. Mutta tosiaan on näitä edellytyksiä, mitä täytyy täyttyä. Eli taas tämmöinen vähintään 30 osakehuoneiston yhtiö. Ja sitten koskee etäyhteyttä, eli tällaista tietoliikenneyhteyden tai teknisen apuvälineen käyttöä, tämä ilmoittautuminen. Ja sitten siitä ennakkoilmoittautumisen sitovuudesta on myös täytynyt ilmoittaa siinä kokouskutsussa. Että käy ilmi sieltä kutsusta, että jos ilmoittaudut, että käytät tätä etäyhteyttä, niin sitten se sitoo se osallistumistapa. Ja oikeusvaikutuksia on sitten tosiaan, eli nimenomaan sitten se, että osallistuminen siihen yhtiökokoukseen voidaan sitten evätä muulla tavoin. Ja muissa tilanteissa sitten ennakkoilmoittautuminen on ohjeellinen, eli jos nämä edellytykset, mitä tuossa ylhäällä on lueteltu, niin jos ne ei kaikki täyty, niin silloin ei voida puhua sitovasta ennakkoilmoittautumisesta. Eli sitten sillä osakkaalla on oikeus muuttaa sitten mielensä siitä, että millä tyylillä sitten osallistuu kokoukseen. Ja tässä nyt sitten on niin kuin ajateltu sitä, että yhtiöllä on sitten ehkä paremmin mahdollisuus reagoida tai miettiä sitä kokouspaikkaa, että jos se fyysinen kokouspaikka sitten järjestetään ja iso osa osakkaista ilmoittaa etukäteen, että osallistuu etänä, niin ei tarvitse sitten varautua siihen, että siellä on sitten iso, jos on vaikka iso, todella iso yhtiö kyseessä, niin olisi pitänyt varata sitten iso tilasta kokousta varten ja siellä ei sitten paljon ketään olisi, eli pystytään sillä lailla niin kuin varautumaan myös siihen kokouksen pitoon ja valita sitten sopiva kokouspaikka. No sitten puheenjohtajalla on sitten tämän lakimuutoksen myötä myöskin oikeus keskeyttää yhtiökokous. Ja tämä koskee nimenomaan sitten sitä, jos siellä tämän tietoliikenneyhteyden tai muun sitten tällaisen apuvälineen johdosta aiheutuu häiriöitä, ja sitten häiriö voi vaikuttaa niiden tehtyjen päätösten pätevyyteen. Ja sitten on, tai sitten jos on syytä olettaa, että kokous olennaisesti viivästyy, kun lähdetään sitten sitä vikaa korjaamaan. Eli tämmöinen oikeus sitten puheenjohtajalle kokouksen keskeyttämiseen. Ja hyvissä ajoin sitten, ennen kuin sitä kokousta jatketaan, niin on sitten ilmoitettava osakkeen omistajille, että milloin sitten tosiaan sitten kokousta jatketaan. Ja 4 viikkoa on sitten se raja, minkä kuluessa sitten sitä kokousta tulee jatkaa. Ja huomautuksena sitten vielä, että vaikka nyt puheenjohtajalle lain mukaan se oikeus on kokous keskeyttää, niin on suositeltavaa kuitenkin, että siitä kokouksen keskeyttämisestä päättää kuitenkin sitten yhtiökokous. Ihan vaan sen takia, että ei sitten tulisi niin kuin epäselvyyttä siitä, että minkä tyyppinen asia siellä nyt on sitten taustalla ja oliko sillä puheenjohtajalla nyt sitten oikeus keskeyttää kokous vai ei. Eli että vältyttäisiin mahdollisimman paljon sitten ristiriidoilta mahdollisilta erimielisyyksiltä, niin sitten olisi kuitenkin hyvä, että se olisi se yhtiökokous, joka sitten päättäisi, että okei, nyt meillä on sen verran paljon tässä nyt yhteyksissä tai muissa laitteissa ongelmia, että ei saada nyt kokousta loppuun vietyä, eli keskeytetään kokous. Ja sitten tosiaan vielä se hyvä huomata, että tämä oikeus koskee nimenomaan niitä hankaluuksia siellä yhtiön yhteyden tai sitten teknisten laitteiden kanssa. Eli siinä mielessä sitten osakkeen omistajat osallistuvat tavallaan niin kuin omalla riskillään sillä etäyhteydellä kokoukseen. Eli jos siellä sitten osakkaalla
on joissakin omissa yhteyksissä ongelmia, että netti pätkii tai ei muuten niin kuin yhteydet toimi, ja, tai sitten on omissa laitteissa jotain häikkää, niin ei ole sitten oikeutta osakkaalla vaatia, että nyt täytyy kokous keskeyttää. Eli siinä mielessä sitten se on tavallaan niin kuin sitten siellä osakkaalla se riski siitä, että jos sitten ei pysty kokouksessa sitten olemaan tai osallistumaan, jos omissa yhteyksissä tai laitteissa on ongelmia. No sitten on myöskin tullut muutoksia osakeluettelon nähtävilläpitoon. Eli aiemman lainsäädännön mukaan koko osakeluettelo oli pidettävä yhtiökokouksissa nähtävillä, ja nyt sitten tietoturvasyistä osakeluettelosta saa pitää nähtävillä siellä yhtiökokouksessa enää vaan osakkaan nimen ja kotikunnan, ja sitten osakkeiden lukumäärän osakelajeittain, ja sitten jos on jotain mahdollisia muita eroja osakkeiden tuottamissa oikeuksissa ja velvollisuuksissa, niin nämä voi sitten siellä näkyä. Mutta että sinällään niin kuin täysin sitä koko osakeluetteloa ei sitten enää saa siellä nähtävillä pitää. Toki sinällään sillä osakkaalla on oikeus edelleen saada tieto sitten toisen osakkaan osoitteesta ja syntymäajasta, mutta että siellä kokouspaikalla ei sitten sitä osakeluettelua sinällään sitten nähtävillä täysin pidetä. No sitten vielä joitain vinkkejä kokousvalmisteluihin. Eli tosiaan kertauksena vielä, että se on se hallitus, joka lähtökohtaisesti päättää sen kokousmuodon, eli missä muodossa sitten halutaan, että kokous pidetään. Toki täytyy sitten huomioida ne mahdolliset yhtiöjärjestysmääräykset, eli jos niitä siellä on, niin sitten ne menee hallituksen edelle. Ja sitten jos sitten halutaan yhtiössä taata, että etäkokoukset on mahdollisia tai ei ole mahdollisia tai niitä halutaan jotenkin rajoittaa, niin sitä voidaan sitten tosiaan yhtiössä pohtia, ja sitten se yhtiöjärjestysmuutos täytyy sitten tosiaan tehdä ja rekisteröidä sitten patenttia rekisterihallituksessa. Ja sitten vasta kun se on tullut voimaan se muutos, on rekisteröity, niin se on tullut voimaan se muutos. Eli siinä mielessä sitten hyvä miettiä, että mikä se tahtotila siellä yhtiössä sitten on, että onko tarvetta tai halua sitten lähteä sitä yhtiöjärjestystä muuttamaan. Mutta tosiaan, jos se etäyhteys siellä yhtiökokouksessa otetaan, niin tulee sitten huomata tai huomioida, että kuitenkin sen osakkaan tulee voida käyttää päätösvaltaansa täysimääräisesti, eli pitää pystyä osallistumaan siihen päätöksentekoon. Ja sitten myöskin osallistumisoikeus siihen yhtiökokoukseen ja myöskin sitten ääntenlaskennan oikeellisuus tulee voida sitten selvittää samalla tavalla kuin fyysisessä yhtiökokouksessakin tehdään. Eli sitten jos katsotaan vähän tarkemmin vielä, että mitä nämä tarkoittaa, niin tosiaan jos mietitään sitä osallistumisen oikeellisuuden varmistamista, että mistä tiedetään, että kenellä sitten on oikeus sitten olla läsnä kokouksessa, niin sinällään ei edellytetä niin sanottua vahvaa tunnistautumista, eli että olisi pakko sitten jotenkin niin kuin pankkitunnusten kautta tai muuten sitten tunnistautua, eli siinä mielessä luotetaan siihen henkilön ilmoitukseen samalla tavalla kuin siellä yhtiökokouksessa, fyysisessä yhtiökokouksessakin. Ja sitten tosiaan, jos käytetään tämmöistä ennakkokantamenettelyä, eli ollaan etukäteen sitten lähetetty vaikka kokouskutsun mukana tämmöinen kysely jostain tietystä asiasta, ja siihen on saanut sitten kertoa sen kantansa, niin siinä sitten, jos on allekirjoittanut sen lomakkeen, niin katsotaan, että sekin on sitten riittävä.
riittävä siihen osakkaan tunnistamiseen. Tai sitten jos ollaan siellä etäyhteyden päässä ja osakas ilmoittautuu yhtiökokoukseen sieltä sähköpostiosoitteestaan ja liittyy sitten siihen kokoukseen tällä samalla sähköpostiosoitteella, niin katsotaan, että se on riittävä sitten siihen osakkaan tunnistamiseen. No sitten ääntenlaskennan oikeellisuuden varmistaminen, niin samalla tavalla kuin fyysisessäkin yhtiökokouksessa. Eli yhtiökokous voi päättää siitä, että mikä se on se äänestystapa. Sitä ei ole sinällään lainsäädännössä mitenkään äänestämisestä säädetty. Eli se on sitten yhtiökokous, joka sitten tekee sen päätöksen viime kädessä, että millä tyylillä sitten äänestetään. Että onko se sitten tämmöinen avoin äänestys, nimenhuutoäänestys vai sitten suljettu lippuäänestys. Mutta tämä suljettu lippuäänestys edellyttää, kun käytetään etäyhteyksiä, niin jonkinlaista äänestystyökalua. Eli se on sitten hyvä huomioida sitten, että jos tilanne on se, että tämmöistä ei ole etukäteen kokoukseen valmisteltu, niin eihän sitä siellä kokouksessa paikan päällä sitten yhtäkkiä mistään saada sitten toimimaan siihen kokoukseen, jos sitten siellä kokouksessa enemmistö olisikin sitä mieltä, että halutaan suljetulla lippuäänestyksellä sitten äänestää. Eli se on hyvä huomioida sitten, että voidaan sitten, jos tiedetään jo, että tällaista työkalua ei ole, niin vaikka siihen kokouskutsuun sitten jo mainita, että tämä ei ole sitten mahdollista. Et sitten jos se yhtiökokous nyt olisi siltikin sitä mieltä, että halutaan tämmöinen suljettu lippuäänestys, niin sitten siinä ei olisi kyllä muuta vaihtoehtoa kuin siirtää sitten asian käsittelyä jatkokokoukseen, että saadaan sitten hommattua jostain tämmöinen äänestystyökalu sitten sinne. Eli mahdoton sitten siinä tilanteessa välttämättä sitten toteuttaa sitä äänestystä sitten sillä lailla suljettuna. Ja tosiaan sitten, jos ennakkoon jotain kantoja on sitten antanut, niin ne on sinällään sitten avoimia ääniä, että ne on sitten, niitä ei saa sitten enää sitten muuksi muutettua. Eli kokouskutsuun tulee kiinnittää kyllä erityisesti huomiota, sikäli kun sitten etäosallistuminen on siellä vaihtoehtona. Vaihtoehtona on myös sitten käyttää tosiaan tällaista ennakkokyselyä, ja siinä sitten täytyy aina miettiä, että mikä on niin kuin tavallaan se päätettävä asia, mitä ollaan tekemässä, että onko siinä järkevää sitten tämmöistä ennakkokyselyä käyttää. Mutta erityisesti henkilövaaleja valmisteltaessa, eli kun sitä hallitusta valitaan, niin voi olla ihan käypä sitten tämmöinen ennakkokyselykin, eli siinä saa sitten kertoa ne henkilöt, ketä sitten sinne hallitukseen itse äänestää. Ja tosiaan täytyy huomioida sitten se kokousmuoto kohtaiset erityisvaateet, eli juuri se, että onko meillä kyseessä fyysinen yhtiökokous vai hybridikokous vai täysin etäkokous, että mitä siinä sitten täytyy ottaa huomioon. Mutta joka tapauksessa, jos etäosallistuminen on mahdollista, niin siinä kutsussa tulee mainita tästä mahdollisuudesta ja sitten myös edellytyksistä, että mitä siinä sitten on sen etäosallistumismahdollisuuden käyttämiseen. Ja samoin sitten tosiaan siitä teknisestä toteutuksesta, että onko siinä sitten Teams-yhteys tai joku linkki, mitä painamalla sitten pääsee sitten osallistumaan kokoukseen. Näitä vaihtoehtojahan on olemassa sitten tietenkin paljon, että mitä kautta sen etäosallistumisen voi sitten toteuttaa. Mutta että sitten ohjeistetaan riittävällä tavalla, että miten sitten tullaan toimimaan, ja jos on jotain rajoituksia sitten siihen osakkaan puhevallan käyttämiseen tai muuten se rajoittaa jotenkin sitä osakkaan toimimista siellä kokouksessa, niin tulee sitten huomioida, että kerrotaan siinä kutsussa.
Ja tosiaan, jos sitten postitse tämmöinen ennakkokantamenettely toteutetaan, eli tarkoittaa siis sitä, että jos siellä kutsun mukana esimerkiksi laitetaan joku kyselylomake ja pyydetään palauttamaan sitten isännöitsijälle postitse tai sähköpostitse, niin silloin on kyse tämmöisestä ennakkokantamenettelystä, ja siinä sitten tulisi myös huomioida se, että se vastauslomake vastaisi sitten sitä kutsua, että ne on niin kuin rintarinnan tavallaan sitten laadittu, eikä niin kuin poikkea sitten toisistaan, ja myöskin liittää sitten siihen kutsun oheen tämä kysely. Tässäpä olikin meidän esitys tälle illalle. Vielä ennen kuin lopetellaan, niin tähän Puffi-mainos näistä meidän neuvontapalveluista taloyhtiöille. Varmasti on monelle tuttuja nämä palvelut, mitä meiltä saa, mutta ei haittaa kerrata, ja voi tulla uuttakin tietoa. Meillä on käytössä tämmöinen lakibotti Kiinteistöliiton jäsensivuilla, eli sieltä voi esittää sitten kysymyksiä, ja sitten sieltä sitten botti vastaa sitten näihin kysymyksiin. Sinne on aika paljon eri aiheista, eri aihealueista, erilaisiin kysymyksiin jo niin kuin olemassa vastauksia, eli kannattaa käydä tutustumassa, jos ette ole tutustunut. Ja sitten toki meidän lakineuvonta jäsentaloille on arkisin auki. Siellä meitä useampi juristi sitten on aina linjoilla, eli maanantaista torstaihin on 9-3 auki neuvonta, ja perjantaisi on sitten 10-3. Eli tosiaan jäsentalojen edustajille, eli hallitukselle ja isännöitsijöille lähinnä sitten on sitten tarkoitettuja taloyhtiön asioissa sitten nimenomaan, eli sitten jos osakas itse haluaa kysyä jotain asiaa, niin on sitten erikseen sitten tähänkin olemassa sitten semmoinen maksullinen neuvontalinja. Ja sitten myöskin nettiajan varaus on mahdollista, eli tuolta jäsensivuilta sitten sieltä pääsee varaamaan sitten aikaa, jos on semmoinen aihe esimerkiksi, että haluaa jonkun liitteen laittaa mukaan, niin sitä kautta on mahdollista sitten saada myös meiltä palvelua. Sitten vielä etäkokouksiin liittyvä tämmöinen kirja, mikä on kiinteistöalan kustannuksen toimittama, ja tosiaan nyt siellä on sitten tarkemmin vielä sitten etäkokouksiin liittyen asiaa, eli jos sitten tuntuu, että haluaa lisätietoa tai muuten sinne yhtiön sitten tueksi, niin tosi hyvä tuommoinen kirjanen, niin sitä voi suositella kyllä. Samoin sitten ihan yhtiökokouskäytäntöihin liittyen, niin tämmöinen taloyhtiön kokousopas saatavilla. Eli kiitos omasta puolestani.